Tiia Painilainen. Tervetuloa takaisin Punamustiin. Kiitos. Liityt nyt ryhmään heinäkuun loppuun asti luottavalla sopimuksessa. Niin milläs meidän palata tässä tuttuun joukkueeseen? Tosi kiva tulla just takaisin tänne, kun on täällä tosi paljon tuttuja pelaajia, niin on tosi helppo päästä heti niin kuin taas messiin tähän menoon täällä. Ja ihan kivalla Suomessakin takaisin nyt. Siirryit viime kesänä Arizonan yliopiston joukkueeseen. Siellä meni loukkaantumisen vuoksi pelikausi vähän sivusuun, mutta millainen kokemus oli muuttunut ensimmäinen vuosi Yhdysvalloissa? Tosi hyvä kokemus, että niinku, tuntuu, että on niinku, kasvanut henkisesti tosi paljon ja niinku, oppinut paljon uutta ja saanut kavereita. Ja, että tuntuu, että on ihan niinku, oli hyvä kokemus nyt tämä eka vuosi, nyt ootan innolla, että pääsee takaisin taas sitten kesän lopuilla sinne tokaa vuotta viettämään. Kuntoutuminen on ilmeisesti edennyt ihan aikataulussa. Joo, on edennyt hyvin ja on tehnyt tosi paljon just duunia sielläkin fyssarin kanssa niin oikeastaan joka päivä, niin sitten nyt tuntuu, että on ihan kunnossa ja valmiin taas 100% menee. Kuinka tarkasti seurasi näitä PK35 otteita sieltä Yhdysvalloista kesä? Totta kai aina katselee, että miten on pelit mennyt ja että onko voittoi tullut ja miten sarjataulukko etenee, kun on kuitenkin tärkeä ollut itsellekin PK auttanut pääsee eteenpäin, niin haluan itse kanssa seurata täällä, että miten hommat menee. On tullut seurattu. Millaisia odotuksia sinulla on näillä seuraavalle parille kuukaudella? No, saada just enemmän pallotreeniä, että pääsee just saamaan tatsi vielä sinne, missä oli ja vielä paremmaksi. Ja tavoitaan nyt myös päästä pelaamaan näissä peleissä, mitä täällä kerkee olla mukana.